Kaksi naista matkasi eräänä iltana autolla kohti kotia. Tervajoen kohdalla on taival, jonka varrella ei ole taloja, vain peltoa ja metsää. He havaitsivat keskellä tietä tumman lumipaakun, jonka ohi autot huristelivat lumipöllyten. Myös naiset ajoivat möykyn ohi. Jokin sai heidät kuitenkin kääntymään. Lumimöykky olikin pieni tyttökissa, käpertyneenä keskelle tietä. Kissa oli raahautunut viimeisillä voimillaan tiellä. Oliko se tullut sinne kuolemaan? Mene ja tiedä. Kissatalolle tuotiin pahasti rääkätty nuori tyttökissa. Sitä oli poltettu tupakalla niskaan ja sen hampaat oli potkittu poikki. Se oli huomattuna heitetty parvekkeelta alas. Tätä pelokasta ja vapisevaa raukkaa omistaja uhaten vaati itselleen takaisin. Pari huoltomiestä huomasivat Vaasan keskustan viheraluetta hoitaessaan pahvisen kännykkälaatikon pensaiden juurella. Laatikko tuntui painavalta ja sen sisältä kuului rapinaa. Laatikkoon oli tukittu 6 viikon ikäinen kissanpentu. Veetin luut törröttivät, niin laiha se löydettäessä oli. Lisäksi se oli kuiva ja nälkäinen. Kauaa se ei olisi enää laatikossa elänyt. Tieltä löydetty kesy tyttökissa oli melkein luuranko. Korvanlehdet olivat paleltuneet ja varmaan osittain putoaisivat pois. Kissatalon kautta Sirpa pääsi hyvään kotihoitopaikkaan, jossa se raukka söi kaiken mitä annettiin, ahmien. Hidas toipuminen oli alkanut. Se lähestyi ihmisiä kehräten ja syliin tukkien, ikään kuin varmistaakseen, ettei enää tule hylätyksi. Rääkätty tittekissa toipuu nyt psyykkisistä ja fyysisistä traumoistaan yksityiskodissa. On vaikea katsoa sen silmiin tuntematta tuskaa. Kuinka paljon se on pelännyt, kärsinyt ja mitä kaikkea se on lyhyen elämänsä aikana joutunut kokemaan. Sen pieni sydän on särjetty ja luottamus ihmisiin ei palaudu kovin helposti. Laatikosta löytynyt veetipentu kuitenkin oli päättänyt roikkua vielä elämän syrjässä kiinni, ja niinpä se tuotiin kissataloon. Sinnikäs taistelija toipui ja vahvistui kotihoidossa. Oli kai tarkoitus, että se sai vielä mahdollisuuden.